Niin, Akkosissa hän on tottunut olemaan aina viimeisenä, joten surkkuun nimestä voitte päätellä. Liiton edellinen puheenjohtaja Antti Tsippi. Ja taululta näette 119 miesten maaottelua, jossa 593 pistettä. SM-sarjassa 322 ottelua, joissa on hieman yli 4000 pistettä. Antti, onnittelut Hall of Fame-valinnasta. Kiitoksia. Nyt kysytään perinteinen toimittajan kysymys. Miltä nyt tuntuu? Jos mä lainaisin Huhtamäen Maraa, kun hän sai tämän, niin Mara sanoi, että kerrankin valitsitte oikein. Mä sanoisin, että mä arvostan tätä suunnattomasti. Hienoa. Milloin muuten aloitit koiripallon? Kyllä se on tietenkin koulu ja koulun voimisteluopettaja. Ja jokainen tietää, jos jotain haluaa hirveästi, niin sen saattaa saada. Ja matka harjoituksiin Kajaanista Sotkamoon oli aika pitkä nuorella pojalla. Muistatko vuoden? Se oli 60-luvun loppua. Pakotettiinko sinut aloittamaan, koska olet noin pitkä? Ei. Todellisuudessa voimistelunopettaja sanoi jossain vaiheessa yleisurheilun sivussa, että koris voisi sopia sinuun. Aika hyvin oivalle. Opettajat yleensä oivalta. Tosiaan, kun olet tuollainen oikeasti koripalloilijan mittainen, niin muistatko jonkun erityisen hankalan lyhyen vastustajan tai taitavan joukkuetoverin? Siis joukkuetta voi olla tietenkin, mutta tuolta maailman kentiltä niin kyllä ylivoimaisesti niin kuin parhaiten mieleen on jäänyt Niko Gallis. Siis sellainen taituri, jota oli mahdoton pysäyttää, vaikka olisi ollut 10 senttiä enemmän. Ja siinä ne, jotka ovat hänet nähneet ja mitä hän toi korikseen kaikkinensa, niin hän toi jotain uutta. Se on aina hieno juttu, jos pystytään jotain muuttamaan tässä lajissa. Kiitos. Antti Tsippi. Yhden kysymyksen voisin tehdä, ja teenkin. Olet kansainvälisen koripalloliiton hallituksessa. Minkälaista se toiminta on? Ensinnäkin, siis se on aivan valtavan hieno kunnia ilman tavallaan tätä yhteisöä, joka tänäänkin on täällä edustettuna. Suomella ei olisi siellä paikkaa. Se on ihan varma juttu. Ja sen lisäksi me ollaan ansaittu se paikka. Koska se työ, mitä Anno Detman ja myös monet muut niin on tehneet, niin se on tavallaan kantanut hedelmää. Ja sen helmi on se, että meillä on paikkoja kansainvälisessä liitossa. Lea on ollut siellä pitkään erilaisissa tehtävissä. Jungebratin Kalle on ollut siellä pitkään. Ja hissukseen meille avautuu niitä paikkoja. Todellisuudessa siellä vaikutetaan niihin tuleviin kansainvälisiin tapahtumiin. Se on hieno huippuhomma. Tuossa vasemmalla puolella istuu Yao Ming ja oikealla puolella Dirk Nowitzki. Ja sinne keskellä Suomen edustaja. Siltä se tuntuu.